Klaus Santtapukki. Henriikka ehtikin jo kertoa sinusta meille, mutta muuten emme ole sinusta juurikaan kuulleet. Millä alalla oikein toimit? Sanoisin, että toteutan toiveita. Mitä haluaisit korvaukseksi, jos toteuttaisit erään meidän toiveemme? Yleensä en pidä mitään vastikkeeksi. Mutta kertokaahan tekin jotain. Mitä te teette? No, mehän ollaan yliopisto ja Porin TTY tarjoaa huippulaatuista monimuoto-opetusta tietoverkkojen hallinnasta ja tietoturvasta, ohjelmistotuotannosta, tiedonhallinnasta, tuotantotaloudesta, tietovarannoista ja data-analyysistä ja opetustapamme on erityinen ja radikaali. Mielenkiintoista. Jos minulla olisi aikaa opiskella, näitä voisin tarvita. Ja meillä melkein kaiken voi tehdä etänä. Mitä? Niin, työn ohessa ja voit dippatyössäsi ratkoa vaikka oman firmasi ongelmia. Te siis haluatte, että esittelen opetustapanne maailmaan? Niin, ja jos nyt vaan päästään yhteisymmärrykseen korvauksesta. Tehdään niin. Minä kerron teistä maailmalla ja aloitan heti vuoden alusta opinnot täällä etänä. Se on sitten sovittu.